Morjesta vaan. Kesäkuun toinen päivä. Ennusmerkit on kertonut, että tää olisi yksi parhaimpia viikkoja hauenkalastukselle näin niin sanotulla kevätsesongilla. Keli on vähän tällään pilvinen ja äsken tuhnutti vielä vettä, mutta se vissiin alkaa tästä selkenemään. Työt haittaa harrastusta, sanotaan paljon, niin tässä kohtaa on sillä lailla käynyt, että kalastukset ja videon kuvaamiset ja kaikki on jäänyt, koska mun päivärytmi on koostunut siitä, että mä aamulla herään, odotan puolille päiville, että lähden töihin ja sitten vasta siinä ilta 8 korvilla lähden kotiin, niin ei ole hirveästi vapaa-aikaa ollut. Lopetetaan läyryämiset ja lähdetään tästä näin kalalle. Tervetuloa videon pariin. Munat pois. Sää suosii kalamiestä. Onneksi on sateenpitävät vaatteet. Tästä he jopa naukattiin. Hitto. Hyvä, että se oli tän lusikan kokoinen. Oi voi. Jaha, no niin, just joo. Aina menee kaikki pieleen, kun pitää olla paikallaan hetken. No niin. Oho. Vähän jo parempi. Aha. Päivän suuri. Kohta tulee vettä. Yep.
Minkäs kokoinen parru sieltä oikein tulee? Lätsis. No voi Venäjä. Ei tässä nyt näinkään pitänyt käydä, että me ajaudun johonkin pöpelikköön. Ui jumalauta! Oho! Ei ole vielä valmista. Vielä se jaksaa. Hitto kun polvi täristää. Oi, oi. Ah! Yes. Yes, yes, yes. Ai perkele. No niin. Nyt ottelet siellä. Kato,
Sinulla on tullut 3 senttiä pituutta lisää. Tästä mä tunnistan. Sama kala. Bye bye. Oi oi. Ne kuolee, kun ne päästään takaisin pyydystämisen jälkeen. Sateesta ja tuulesta ja kaikesta huolimatta, niin erittäin onnistunut reissu. Vaikka ei tullut kuin 3 kalaa, mutta yksi parempi voi aina pelastaa. Ja varsinkin nyt tämän vähäreissuisen kevätsesongin kohdalla, niin toi oli erittäin hyvä piriste tähän näin. Ja lisäksi jos halutaan oikein lisätilastoja tehdä, niin en muista, että olisin noin iso haukea kevätkaudella saanut koskaan. Kaikki on tullut aina syksyyn. Te katsojat olitte äänestänyt, kun laitoin hiljattain kyselyyn YouTuben puolelle, että mitä haluaisitte nähdä kanavalta, niin selkeä enemmistö, melkein 70% oli äänestänyt, että hauen kalastusta, niin nythän tässä sitä sitten tuli oikein. Aion kyllä kesän mittaankin kalastaa haukea eri muodoissa, mutta yhtenä vaihtoehtona ollut onkiminen tulee kans kyllä tapahtumaan, että mä kävin tossa just muutama päivä sitten testaamassa mun uutta kelaonkivapaa ja voin kertoa, olin erittäin tyytyväinen, että varmaan tulee veneellä tehtyä onkireissui tänne jokialueelle, koska sit pääsee taas etsimään vanhasta tutusta ympäristöstä jotain uutta. Sais vähän uutta piristettä tähänkin mestaan, koska nämä samat maisemat alkaa kyllästyttää. Mutta joo, meikä lähtee tästä nyt rantaan ja miten teidän kevätkausi on mennyt, koska meikäläisellä tosiaan nämä työt on haitannut harrastamista niin paljon, niin ei ole paljon ehtinyt kalastelemaan. Niin. Olisi kiva kuulla, että miten teidän kevätsesonkin on mennyt. Ja on tässä nyt vielä, mun ajatus on, että juhannukseen mennessä loppuu niin raskas hauen kalastus. Ja on tässä vielä nyt sesonkin jäljellä kuitenkin. Kiitos teille, että olitte taas mukana ja nähdään seuraavan videon parissa. Ja kireitä siimoja koko porukalle. Se on moro.